Viivoja voi maalata ilman muuta ja viivoissa on tietysti sellainen pieni haaste, että aika ison osan vuodesta ne on jään, loskan ja lumen peitossa. Ja olosuhteethan ei ole aina ihan optimaalisia, että aurinko paistaa ja on lämmintä ja mukavaa, vaan että sateella, pimeällä, niin kyllä se maalattu viiva valitettavasti vaan sinne asfalttiin aika useasti hukkuu. Ja varsinkin kun ne on aika useasti myöskin kuluneet tai muuten vaan likaantuneet, niin se havaittavuus on kuljettajan näkökulmasta niin aika onneton aika ajoittain. Sitten toinen näkökulma on myöskin, että ne viivat ajan saatossa kuluu ja niitä pitää uusia. Eli laserviiva niin voi olla ja ajaa yli ja aurata yli ja se ei ole moksiskaan siitä. Eli tämmöinen elinkaarikustannus näillä lasereilla on huomattavasti parempi kuin maalatuilla viivoilla. Mikäli yhtään asia kiinnostaa ja haluatte lähteä testaamaan, niin me olemme sitoutuneita toimittamaan myöskin sitten kokeilulaitteiston veloituksetta paikan päälle, jotta pystyy itse toteamaan, että kuinka hyvin nämä etäisyysnäytöt ja linjalaaserit sitten kuljettaja auttaa.